Silloin kun tätä ohjelmaa Pelastetaan duunit ruvettiin suunnittelemaan ja miettimään, niin lähtökohtana oli se, että emme missään tapauksessa vastusta uusien syntymistä. Se on ihan selvä. Mutta se, että meillä on hyvin toimivia organisaatioita PK-sektorilla huomattava määrä, joilla on jalansija, jotka on perustettu, jotka on olemassa, ei lähdetä puhtaalta pöydältä, vaan pyritään auttamaan näitä yrityksiä laajenemisessa ja kasvamisessa. Niin kuin monessa aikaisemmassa puheenvuorossa tässä on todettu, että siellä kuitenkin on se työllistävä vaikutus kaikista suurin. Ja jos mietitään, että se vipuvarsi näille yrityksille, jos me siellä parannetaan tilannetta 10%, niin Suomen tilanne on parantunut 99%. Eli tämä oli se lähtökohta. Ja tässä on sellainen haaste, jonka mä esitän myöskin julkiselle vallalle, että tätä kautta pitäisi lähteä liikkeelle. Joku tässä mainitsi aikaisemmista puhujista, että isot yritykset on saanut tuet ja huomion. Nyt pitäisi kääntää se tuki ja huomio PK-sektoriin, joka kuitenkin on esimerkiksi 2 viimeisen vuoden aikana luonut niitä uusia työpaikkoja huomattavasti enemmän kuin suuryritykset. Ja tässä on näkökulma, joka pitää aina muistaa.